Käyttääksesi Tinkercadia sinun tulee luoda ilmainen henkilökohtainen tili tinkercad.com-osoitteessa. Klikkaa sivun oikeasta ylälaidasta Sign Up-painiketta. Create a Personal Account-painikkeesta pääset luomaan tilin. Valitse itsellesi sopiva vaihtoehto ja seuraa rekisteröintiohjeita. Kun olet luonut tilin, voit kirjautua Tinkercadiin missä tahansa. Kaikki työt tallentuvat pilvipalveluun. Kirjautuneena pääset sivuston perusnäkymään. Tähän pääsee aina takaisin klikkaamalla vasemman yläkulman Tinkercad-logoa. Vasemman laidan Designs-valikosta pääset aloittamaan mallintamisen. Täältä löydät myös jatkossa tallennetut työsi. Ne näkyvät sivun keskellä 3D Designs-osion alla. Uutta työtä pääset tekemään klikkaamalla plus Create-painiketta ja valitsemalla valikosta 3D Design. Perusnäkymässä keskellä on Workplane, jolle työ mallinnetaan. Oikeasta valikosta löytyy oletuksena Basic Shapes-valikko, josta voit valita käyttöön erinäisiä geometrisia muotoja, joita yhdistelemällä voit luoda mitä mieleen juolahtaa. 2 ylimmäisintä harmaaraidallista muotoa on tarkoitettu reikien luomiseen, mutta mitä tahansa käytössä olevaa muotoa voi myös käyttää tähän tarkoitukseen. Valitsemalla muodon ja siirtämällä hiiren työalueelle voit klikkaamalla asettaa kappaleen työstettäväksi. Näkymää voit vaihtaa vasemman valikon kuvakkeilla. Ylimmästä kuutiosta voit valita suoraan näkymän työn eri puoliin. Voit joko klikata ja vetää kuutiota tai vain klikata haluamaasi kulmaa tai tasoa. Näkymää voi pyöritellä myös klikkaamalla työaluetta oikealla hiiren napilla ja vetämällä hiirtä. Talon kuvakkeesta pääset takaisin perusnäkymään. Plus ja miinus zoomaavat lähelle ja ulos. Zoomaus toimii myös hiiren rullaa ylös tai alas rullaamalla. Alin kuvake vaihtaa työtä perspektiivinäkymän ja flat view-näkymien välillä. Kun työpöydällä oleva kappale on valittuna hiiren vasemmalla painikkeella, kappaleen ympärille tulee näkyviin eri toimintakuvakkeita. Valkoisista neliöistä voit muuttaa työn kokoa ja venytellä kappaletta. Klikatessa näitä näkyviin tulee myös numerolaatikko, johon voit suoraan asettaa koon millimetreissä. Jos pidät Shift-painiketta pohjassa ja vedät hiirellä, ohjelma skaalaa koko kappaleen suhteessa venyttämättä sitä. Mustista kolmiokuvakkeista kappaletta voi liikutella työpöydän alueella eri suuntiin. Karvista nuolikuvakkeista voit muuttaa kappaleen kulmaa. Numerolaatikon kautta voit asettaa tarkan astemäärän. Lisäämällä eri kappaleita työpöydälle voit alkaa yhdistelemään ja muokkaamaan niitä. Voit valita useita kappaleita kerrallaan joko pitämällä kappaleita klikatessa Shift-painikkeen pohjassa tai vetämällä valintalaatikon kappaleiden yli pitämällä hiiren vasemman painikkeen pohjassa. Siirtämällä 2 kappaletta yhteen ja klikkaamalla oikealta yläpalkista Group voit yhdistää eri kappaleet samaksi objektiksi. Toimintoja voi kumota painamalla Ctrl plus Z, Undo. Yhdistetyt kappaleet voi myös erottaa missä tahansa vaiheessa klikkaamalla Group-kuvakkeen viereistä Ungroup-kuvaketta. Kun mikä tahansa kappale on valittuna, sen perusvalikosta voit vaihtaa kappaleen tyyppiä Solid- ja Whole-vaihtoehtojen välillä. Valitsemalla Whole aktiiviseksi voi Group-toiminnon avulla leikata muista kappaleista paloja pois ja tehdä reikiä. Kun useampi kappale on valittuna, ylävalikon oikean laidan kuvakkeesta voi valita Align-kuvakkeen. Tämän jälkeen kappaleiden näkymään tulevat mustat pallokuvakkeet. Näitä klikkaamalla eri kappaleita voi siirtää suhteessa toisiinsa. Tällä on helppo muun muassa varmistaa, että leikattava reikä tulee tarkalleen toisen kappaleen keskelle. Kappaleen valikosta löytyy myös hehkulamppukuvake.
Tätä klikkaamalla voit piilottaa valitut kappaleet näkyvistä tai palauttaa näkymättömät kappaleet takaisin näkyviin. Lukkokuvakkeesta voit poistaa kappaleen muokkaamisen käytöstä. Klikkaamalla lukkoa uudelleen kappaletta voi taas muokata. Mirror-painikkeesta voit peilata kappaleen eri akselien suuntaisesti, kun kappale on valittuna. Kun työstät useampaa eri kappaletta, niitä voi helposti siirrellä suhteessa toisiinsa klikkaamalla magneettikuvaketta Cruise. Tällöin valittuun kappaleeseen aktivoituu valkoinen pallo, josta vetämällä voit siirtää kappaletta. Nyt se kiinnittyy tasaisesti toisten kappaleiden pinnalle. Kappalevalikon yläpuolelta Workplane Tool-toiminnolla voit lisätä uusia työtasoja mille tahansa pinnalle. Tämä voi helpottaa uusien kappaleiden asettelua haluamaasi kohtaan. Kappaleita voit monistaa valitsemalla ensin kappaleen. Painat tämän jälkeen näppäimistöltä Ctrl+C, Copy. Tämän jälkeen painamalla Ctrl+V, Paste, voit monistaa muodon. Copy ja Paste löytyvät myös työalueen vasemmasta ylälaidasta painikkeina. Voit yhdistellä ja leikata kappaleita miten haluat luodaksesi haluamasi työn. Basic Shapes-valikosta löytyy erikoistyökalu Text. Tätä klikkaamalla voit luoda tekstiobjekteja. Näitä voi muokata kuten muitakin muotoja pienentämällä, suurentamalla, peilaamalla ja niin edelleen. Kappaleen valikosta voit muuttaa aktiivista tekstiä kirjoittamalla haluamasi sanat tekstlaatikkoon. Font-valikosta voit vaihtaa tarjolla olevia fontteja. Toinen erikoistyökalu on Scribble. Tämän avulla voit piirtää hiirellä haluamasi kuvan 2D-näkymässä. Tämän jälkeen piirtämäsi muoto aktivoituu 3D-kappaleeksi, klikkaamalla oikean alareunan Done-painiketta. Muotoa voi tämän jälkeen muokata miten haluaa, ja siitä voi Hole-valinnalla tehdä muun muassa reikätyökalun. Jos haluat lopuksi tulostaa työsi, kannattaa huomioida työn tulostettavuus. Esim. Tässä hymiön silmien keskustat jäisivät tulostettaessa täysin erillisiksi kappaleiksi. Basic Shapes-vetovalikosta alimmaisena löytyy Shape Generators-vaihtoehto. Näitä muotoja voi vielä muokata tavallista pidemmälle eri tavoin. Esimerkiksi Extrusion-muodolla on oma Remix of Extrusion-piirtovalikko, jossa kappaleen reunoja voi muokata liikuttamalla niitä 2D-muodossa. Import-kuvakkeesta voit ladata Tinkercadin muissa ohjelmissa tekemiäsi tiedostoja. Tätä kautta voit myös ladata ohjelmaan 2D-piirroksia, joita voi käyttää 3D-mallien luomiseen. Export-kuvakkeesta pääset tallentamaan työsi eri muodoissa, esim. STL-tiedostona, jota voit käyttää 3D-tulostukseen. Valikosta voit myös tallentaa työn SVG-muodossa, jolloin sitä voi mahdollisesti käyttää vaikkapa laserleikkauksen pohjana. Palaamalla vasemman ylälaidan Tinkercad-logosta Dashboard-perusnäkymään pääset Tinkercadin omien tutoriaalien pariin. Ylälaidan Resources-vetovalikosta valitse Learning Center. Aukeavalla sivulla ylimpänä löytyvät eri tutoriaalit, jotka lähtevät täysin alkeista siirtyen monimutkaisempiin tehtäviin. Dashboardin Your Designs-osiosta pääset muokkaamaan tekemiäsi töitä valitsemalla työn kuvake ja klikkaamalla Tinker This. Rataskuvakkeesta pääset muuttamaan työn nimen, kuvauksen ja valitsemaan ketä pääsee katsomaan työtä.